Voiko se olla niin huono, jos se kestää vaan 5 minuuttia? No, niin. No mitä se nyt ottaa? No ne osaa tehdä 5 minuuttia täyttä paas. Niin. Just niin. Aha. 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 No ton tiedän, että tuo tulee varmaan. Vetää nää kentät oikein. Hei! Kakata ei! Pisulle pieni vei! Sitten ne kattoo sun striimiä. Ja sit ne tuo sulle Rutto näkkärillä jäätelöä! Jos siis, tietääkö joku, että pystyykö noita... Sakaali! Mitä? Nyt loppu! Sakaalikin! Mitä? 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 Marsto, onko sun mikki päällä? Niin Marsto ei muuten kuulu. Marsto ei muuten kuulu ollenkaan. Se kyllä on tässä puhelussa. Ootpa, mä laitan sille Niin. Mä katsoin, että tuli tänne, mutta ei kuulu mitään. Kuuluuko nyt? No niin, nyt kuuluu. Hyvä. No niin. Tuo... Joo, en tiedä mikä tuo välillä käy, että se... Ekalla ei... Niin, välillä käy. Joo. Niin. What? Mikä? Voi jumalauta! Testi. Onko mulla mikki mute? Testi. Ei oo. Eipä ollu! Jaa, mikä se SMH oli? Onko se Shaking My Head vai Shaving My Head vai mikä? Shaving my head. Base Ventura. Ei hitto. Voi. Kato nyt humals mitä sä teit. No ei jum. Nyt sitten rakentamaan ja Japetso vetääkö tuttuun tyyliin? Ai hutinen. Joo! Se oli se... Noniin. Se on se japanilainen tarkka ampuja. Uusi sellainen. Mitä täällä tapahtuu? Mitä? Tämä... Jättää. Siis mitä ihmettä? Tuhannen Urpo. Siis ei oo totta. Saa klipata ja laittaa klipi. Se lähtee pakoon. Nyt mä menen oikealle. Joo. Minkälainen? 2 jutun. Niin! In your face! Ei! Mulla on vasta tiimi taustalla ja sitten mä kuolin Mikolle. Vasti. Voi perse! Oli vähän avasti piipat kyllä. Liiku. No voi juma. No ei hemmetti, mitä ihmettä. 50 sekkaa PP perässä. Sä Katti valitat siitä, että sua pilkataan koko ajan, mutta miten sua niinku ei voisi olla tavallaan kiusaamaan? Damn. Annat sitten maratoni, tämähän on hito kiva. Nyt ei voi kyllä sanoa mitään muuta kuin, että RNG tappoi runin.
Joten mitä tekee joku botti? Käyttää tähden, lähtee kenttään ja sittenpä lähdetään juoksemaan. Ja 288 ajassa ja oikein nättiä. Saunassa on tällä hetkellä 150 astetta. Herra jestas. Joku botti. Mitä teit? Ja sai vielä firekillin. Ja 288. Niin, no mun perustelu oli se, että Monde on nykyään moderaattori, niin sehän niinku tarkoittaa sitä, että se ei oo enää niinku tarpeeksi vähän pelaamaan. Botti ilmestyi taas jostain. Sieltä se tuli. Ja nyt tulee periaatteessa pelin helpoin kenttä. Joo, vittu pelin helpoin kenttä tosiaan. Marjollakin kyllä ihan hyvän näköinen... Mitä mä just sanoin? Ja jinkseliin. Uskomatonta. Kaali fucking putket 5. tuonne tunneliin. No niin, surren potku. Molemmat yhtä aikaa hakemaan. Jos Mondi epäonnistuu tässä, niin sehän on suurin häpeä, mitä voi niin kuin ihminen Kyllä. elämässään Oi, Katti, ei! Ai, kyllä jink. Ja nyt vielä menettää. Jinkseliin elää ja voi hyvin ja ei no nyt se diispavlos tuo. Kuolla. No! Voi. Ootteko tehnyt tommosta savea ennen? Ei juma, miten ihmeessä toi toimi toi despawn? Ei tää ois totta. Hei sinä Trakton son jotain sinne päin, niin opettele itse pelaa. Ja opettele käytöstapoja. Mun mummokin pelaa paremmin kuin sinä. Tää peli vois mennä roskiin. No, sinne meni se runi. Mitä ihmettä? Tää on ehkä vielä elossa tää runi jopa. Mitä ihmettä oikeesti? Jääks Monde klippaa seskutaan? En kerro. No mikä tässä nyt on semmoista niinku... No ihan... Suuttu. Tunteisiin. Menikö tunteisiin? Älä menetä hämmersuittia. Ei oo mahdollista! Ei oo mahdollista! Ei oo mahdollista! Eipä ollu! Mennään fanboy. 82 mennään. No mikään hirveä fanitus, kun se on varmaan aika realistinenkin. Ei mikään. Ai jumala. Tää oli ehkä paras vitsi vähän aikaa. Ei mikään hirveä fanitus. Tuma on paskat housussa! Sitten siltä. Noin. Varmoin hypyin.
kohti Bowseria. Bowserikin voi vähän trollata, mutta toki sillä ei ole nyt väliä. Bowserikin voi vähän trollata. Ja no niin. No, sillä ei tosiaan ole mitään väliä, saako Monty tämän pisteen vai ei. Katti Pop! Se vittu ei mennyt sitä ovesta.